Hirvi. Ne hampaaton läski on maistamassa täällä nyt sijo valkon kakkaravun pyrstöjä liemessä. Oikein ihan liemessä ovat kakkaravut nyt. Otetaanpa siitä purnukka auki. Nämä oikein tuoksun miltään. Tällaisia. Ne ovat. No, kokeillaan maistaa. Aika sitkiä. Näissä ei kyllä hirveästi ole makua. Olen hyvin pieni merellinen maku sieltä tulee, mutta onneksi on mieto. Näitä pystyy syödäkin. Kyllä vähän maistaa lientäkin. Se oli kyllä aika suolinen. No, ei ole kyllä mitenkään erikoisia. Aineksia. Valkokakkarapu. Vietnamilainen. Vesi, suola, happamuuden säätöaine ja säilöntäaineet. Joo. No, eipä näiden voi. Annetaan hikiseen 2/5. Kyllä mutta syödä pystyy. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan vähän punaista maitoa. Noin, mukavata päivää kaikille. Se on Mordonki.